Ja jos sä oot herkkä ihminen, jos sä oot empaattinen, niin erityisesti silloin sun omaan voimaan astuminen on äärimmäisen tärkeää, koska hyvin todennäköisesti sun historiassa on ihmissuhteita, missä sua on käytetty hyväksi tai valtaa on käytetty sun yli, koska sä et ole oppinut käyttämään omaa voimaa. Koska sussa on niin paljon empatiaa, sussa on niin paljon ymmärrystä, sä joustat viimeiseen asti. Ja oot painanut ehkä alas omaa ääntä ja omaa totuutta, koska se toisten voima on tuntunut näennäisesti liialta. Ja tämä on semmoinen teema, mihin jokaisen täytyy kasvaa omassa elämässä. Eli miten oppia kommunikoimaan omasta voimasta käsin, miten oppia olemaan suhteessa, jossa sä oot ennen antanut oman voimasi heille. Ja kuinka kulkee omassa psyykkeessä, omissa tunteissa, omassa ajattelussa, omissa käyttäytymismalleissa polku kohti omaa voimaa. Ja se ei tarkoita sitä, että käyttää voimaa ylitse muiden, vaan meillä kaikilla on loppujen lopuksi käytettävissä yhtä paljon voimaa. Mutta miten me käytetään sitä ja miten me ollaan opittu käyttämään sitä suhteessa toisiin on ratkaiseva tekijä. Ja näin Skorpionin täydenkuun alla voi olla, että sun elämässä myös nousee esille teemat, missä valtataistelut tulee näkyväksi. Ja sellaiset just, että missä sä oot antanut voimaa muille tai missä joku käyttää voimaa sun yli tai sä käytät voimaa suhteessa toisiin, valtaa suhteessa toisiin. Koska se ei ole se, miten meidän kuuluu olla yhteydessä toisiin, vaan kunnioituksessa, arvostuksessa